Vuonna 1954 katosi tyttö Japanissa. Äiti soitti etsivälle, joka lähetettiin etsimään tyttöä ensimmäisen maailmansodan jälkeisestä hylätystä paikasta. Löydettiinkö tyttö vai mitä hänelle tapahtui? Se selviää tämän jakson aikana. Ensimmäinen ja ehkä viimeinen Minecraft-kauhupelivideo, mitä mä tuun tekemään. Tämä on siis custom-kartta ja mä en tiedä tästä pelistä mitään, joten lähdetään katsomaan, että onko tässä pelottava vai ei. Joten jos siellä on jotain heikkohermosia, älä katso tästä eteenpäin. Hit the lever to begin. Okei. Okay. No, puhelisi ai, haloo. Onko MacGyver siellä? Ei. Mä en näe mitään. Konnichiwa. Tanchin-san, moo, okite kudasai. Joseekara denwa gaari. Okei, eli tästä alkaa meidän tarina. Ja tässä on, että morjesta etsivä herää. Nainen soitti meille, sanoi, että se tytär on hävinnyt lähellä, no tietenkin hylättyä jotain tällaista railroad, mikä se nyt on suomeksi, junarataa tai jotain, hetkinen, tuolla liikkuu joku. Lähellä meidän kylää, mene sun auto, tapaa sen nainen, se kertoo sulle enemmän, toi on varmaan se nainen, joka on tuolla, ja saadaan pullo sakeeta, jos me selvitetään tämä, joten kyllähän me nyt lähdetään selvittämään. Täällä on jotain settejä, okei, assistantti soitti. Joo, okei. Okay. Onks tää niinku meidän toimisto? Eppa, ollaan täällä loppupeli. Tää vaikuttaa hyvältä. Okei, ehkä me ei voida piiloutukaan. Meidän on pakko lähteä tota etsimään. Tää on pimeätä, siis piti laittaa pimeys niinku pienimmäksi mahdolliseksi. Mä en tykkää. Täällä on hei joku arkku, ehkä käydä arkku. Spyglass, let's go! Uister! Ja kulta, nugetteja, okei, onks ne meidän rahat? Otetaan rahat mukaan, jos me kuollaan, niin ehkä se auttaa meitä. En mä tiedä. Haloo, Uister. Mitä? Sulla on kurset naama. Okei. Mua ehkä vähän pelottaa silleen tää homma. Mennään Kursedin luokse. Excuse me, Mr. Kursed. Hei. Minä. Haloo. Hoo, okei, sille toinen Kursedi. Ehkä mä yritän löytää niin jotain täältä nyt, koska mä en yhtään tiedä, että mitä mun pitää tehdä. Joten, tuliiks mä teidän ilmastani? Ai, mä rikoin jotain, mä oon pahoillani. Ehkä meidän piti mennä tästä sillalta, mistä me tultiin. Joo, okei. Okay. No niin, hei, täällä on jotain. Okei, okay, Hiroshiman ja Nagasakin pommituksia kunnioittaa. Kyllä, samaa mieltä. 1945. Never forgetti. Mutta tää nyt ei ollut se juttu, mitä me haluttiin. Anteeksi, oot sä? Okei, säkään et oo, etkä säkään oo se. Hei, nyt ne ehkä löydät jotain. Tiedät sä? Okei, sä et tiedä mitään. Ravintola, joka on tyhjä. Hei, auto. What? Aa, niin joo, meidän piti mennä autoon. Miksi mä en muistanut enää sitä storya? Eli nyt me lähdetään sinne hylättyyn paikkaan. Tää on silleen kiva, että tässä puhutaan ainakin japania, tai mä luulisin ainakin. Okei, nyt me ollaan in the hoods, bros. Ja tossa oli, että mun tytär hävisi. Musta tuntuu, että se meni tuonne hylätylle junaraiteille, mutta siellä ei ole junia. Mä toivon, että se on kunnossa. Eti se etsivä. Eli me etsi the real detective. Eti mun tytär, sen nimi on Shiro. Shihiro, ota tää lamppu ja kuva siitä. Okei, me saatiin kuva, eli se on niinku, te ette nyt näe sitä, noin, se on niinku tossa, ja sit me saatiin lamppu, joten elämä hymyilee, right? Musta tuntuu, että me pitää tätä kattoo. Leather. Okei, me saatiin joku kirja. Vihdoinkin löysin tämän paikan, mutta täällä ei ole mitään, ei ihmisiä, ei aikaa. Kun sinä tätä videoa katselet, niin kello on juuri sitä, se kello on just sen verran, mitä sinä katsot. Kuulen kuin joku kutsuisi minua tunnelista, mutta en tiedä, mutta en näe ketään, vain valoa toisessa päässä. Tämä on niin kuin, tämä oli deep. Anyone home? Okei. Okay. Tulen rauhassa. Tuuli yltyy. Jatketaan valoisaa tietä pitkin, koska ei pelota, mutta ihan vaan varmuuden vuoksi. Kyllä te tiedätte. Okei, okay, en usko, että Shihiro on täällä. Tämä on vanha joku mökki vaan. Mennään tänne piiloon. Joo, mörkö ei löydä meitä. Tai siis en mä tiedä, onko tässä mörköä. Okei, okay. Mikäs paikka tää on? Tää on joku iso Shintalantern. Elikkä pyhää aluetta. Miksi kukaan olisi hylännyt tän? Nimenomaan. Jatketaan varmaan railroadia eteenpäin.
Toivotaan, että juna ei niinku aja meidän päältä, koska tämähän on klassinen siltakohtaus. Ei ollut, vaikka oli klassikkokohtaus. Mennään, ei mennä perusreittiä. Nössöt menee perusreittiin. Me ollaan astetta kovempia kavereita. Jep, tänne piti mennä. Kattokaa nyt. Taas kirje. Toi on ykköskirje. Täällä on niin rauhallista. En näe mitään järkeä, että menisi takas tonne Bustleen. Mikä on Bustleen? Mä en tiedä. Ja pimeyteen. Kuulen ääniä taas from Pakoda. Mikä on Pakoda? Kutsuu mun nimeä. Onko mä tulos hulluks? Ainakin mä oon tulos hulluks. Laitetaan toi kakkoskirja tonne. Okei, tää on joku sacred territory. Elikkä eikö se ole niinku kans joku silleen pyhä jutska? No niin, ei silleen, että mä yrittäisin niinku viivytellä, että mä en halua mennä tonne taloon, mutta... Okei, mennään. Haloo. Tulen rauhassa. Rauhanomaista menemistä. Okei. Siis mulla tulee ihan tosi niinku fasmofobia fiiliksi, niin mä en silleen niinku tykkää siitä. Koska jos mä olisin jonkun kaverin kanssa täällä, joten MR Rockis tai OM Craft, jos katsot tätä videoa, niin voidaanko palaa yhdessä jotain tällaista kauhukarttaa joskus? There's no trace of Chihiro täällä. Okei. Eli se ei ole täällä. Okei, nyt ollaan siis tässä jutussa. Tää on tällainen, eikö tää ole tällainen niinku muistoalttari? Varmaan. Instahealing. Nice. Laitetaan tuohon. Meidän elämällä on kolme polkua. Viaton, hyvä ja paha. Valitse viisaasti ja jos sä oot jo valinnut, valitse sitä. Mistä mä tiedän? Toi näyttää pahalta. Toi on paha polku. Mä en tiedä, mikä polku toi on. Miksi tää näyttää niinku hyvältä polulta? Eli tää on varmaan joku trappi silleen. Tai itse asiassa täältä ei pääse minne. Kuunnelkaa kuin ahdistava musiikki. Mulla tulee kylmiä väreitä ja oh no, mä oon nässä oikeesti. Mut hei, tässä on tilauskello, joten jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin paina tilausnappia ja tykkää tästä videosta tässä vaiheessa. Mitä tää tarkoittaa? Outo joku kulkujuttu. Joo, ei mä sinne ole. Heppa, adios amigos. Oh my. Musta tuntuu, että meidän on pakko. Okei, me mennään tänne. Alo, hyi. Mä en näe mitään. Mä en näe mitään tää. Siis mä en halua juosta muuta kuin mun ongelmia pakoon tällä hetkellä. Kuka teki nää reijät tänne? Musta tuntuu, että mä voin mahtua tästä. Hero voi olla täällä. Mua itkettää jo. Mä en halua itkeä. Parkour! No, se meni aika huonosti. Kuulen musiikin. En mä kuule oikeasta musiikkia. Haa! Mitä mä löysin? Kynttilä, joka oli Flint and Steel syttyy. Okei, okay, joo. Check this out. Oh no. Mulla on pullo ja mä pelkään käyttää sitä erittäin paljon just tällä hetkellä, koska mä en halua, että kuka tulee. Okei, okay. Mitä? Oh my. Tää on kuin etsis Ender Dragoni oikeesti. Onks Ender Dragoni täällä? Kuin syvälle tää menee? Voi vittu. Siis musta tuntuu, että tää ei nyt ollut hyvä idea. Tää ei ollut hyvä idea. Ui perhana. Tarttetaan varmaan joku potion. I guess we need some potions. Mulla ei ole sitä Flint and Steelia. Understood! Ei vois pelata oikeastaan. Joku lastenpeli. Miks mä pelkäisin jotain lastenpeliä? Häh? Oh my matafatar. Hyi vitsi, siellä on hämähäkkejä. Siis musta tuntuu, että joku jahtaa mua niinku koko ajan. Joo, mennään ohueeseen käytävä. Joo. Voiko jättää pelin kesken vielä, jos on aloittanut sen jo? Ainut, mitä mä nyt oon niinku oikeesti silleen rehellisesti löytänyt, on niitä kynttilöitä. Käydäänkö katsoa se toinen ovi? Joo, mä käyn tsekkaa sen, koska mä ahistan just olla ton labyrintissä. Okei, ei me päästä tonne. Meidän on pakko seikkailla vissiin siellä itsin labyrintissä ja löytää Flint and Steel. Täällä jälleen ollaan seikkailemassa ärsyttävää labyrinttiä. Olisiko tää nyt kuitenkin the way? Mä käyn vielä katsomassa. Okei, täältä löytyy hei joku. Joku mesta. Apua. Mitä vittu? Open kaikki, tai avaa kaikki portaalit, sytytä kolme kynttilää. Muista, jos sun sielu ei ole puhdas, ei ole takaisin paluuta. Mun sieluhan on musta kuin lammas. Kyllä te tiedätte, hä? Kyllä äijät sennään, niin kuin, hä? Joo, okei, okay, joo. Mulla olisi kukkia tarjolla, olisi erittäin halpaa hintaa se. Nyt on huokeeta hintaa. 5 euroa. Erittäin hyvä puska. Tää on 2 euroa.
Kuollut puskasori. Sori äijä. Haha, okei, okay, joo. Haha, haha, käännytte, on hauska. Flintti Steel. Voi kuulkaa, että nää mitte. Okei, okay, no niin. Flintti Steel verihallussa. Ja nyt sytytetään kohta kynttilää. Sitten varmaan tulee joku mörkö meidän perään. Aika perussettiä voisin kuvitella meidän tällä hetkellä menevän. Täällä oli eka, eiku, anteeksi, oliko täällä eka? Eiku, what? Täällä oli ensimmäinen, joo, check. Sieni paikassa. Noi. Voi vittu! Apua. Herra jumala. Juokse. Mä käytin mun potionin nyt jo. Ensimmäinen potioni meni sinne, kun mä sytytin. Itseni tulee. Miksi se sytty? Miksi sä sytyit tulee? Lähdetään nyt siitä liikkeelle. Tonne me ei mennä siellä spiderit hyi. Me ei haluta spiderit. Spiderit on ällättäviä. Tossa toinen. Kohta me ollaan niin puhtoisia. Mitä Mä en ole mennä tonne. Mä oon puhdas sielultani. Ja sielu on mustaa. Okei, okay. Meidän aika kohdata meidän typerä pelko. Oh my god! Mitä? Why there is... Why door? Oh no. Oikeasti mulla tuli ihan sikakylmät väreet. Mä en edes tiedä, mihin mä meen. Okei, okay, täällä on parkkormesta. Oh, ha. Okei, okay, okei. Okay. 2/3 sytytettynä nytten on. Tässä. Tuli ihan pimeätä. Tuli ihan legit tosi pimeätä. Juokse. Mamma mia. Tää hemmettiä. Oli maailman kämäsin päikäytys ja silti mulla tuli housuun lusikallinen. Onneksi oli tossa. Legit. Lähetään hemmettiin. Nyt lähetään hemmettiin täältä. We are going away from here. Onneksi me oltiin sielultaan puhtaita. Pitääks mennä sytyt? Mä olin ihan varma, että toi aukee. Mä en halua mennä tonne typerää labyrinttiin. Okei, aikani seikkailtua. Mä menin tänne vesistöön ja täällä on näköjään nyt niinku portaali. Eli joo. Tää ei oo muuttunut, mutta me sytytettiin 3 kynttilää ja jos meidän sielu ei oo musta, niin me päästään vielä ehkä joskus takaisin. Joten, let's go. Okei. Okay. Tämähän on kivan näköinen mielestä. Hei, ei mitään ongelmaa. Jottikaa. Boing. Joo, noniin. Elikkä rest. What? Oi vittu. En säkätä. Hän on siellä, seuraa sumua. Hiro. Onko Shiroa piirtänyt nää? On kaunista. Kuka tää? Okei. Toi ei varsinaisesti kertonut meille mitään, mutta... Mitä? Okei, tossa on niinku check the checkpoint, eli... varmaan pitää niinku... Mitä? Pitääks... Hei, nugetteja lisää. Nälkä. Torchi. Okei, onks tää parempi? Mitä me tehdään täällä torchilla? Kai sekin selvii joskus, mutta... Otetaan checkpoint. Eli varmaan nyt takas sinne ja sit siellä on joku monsteri. Eikö? Onpa valoisan. Miks tää on näin valoisan näköistä? Onks tää niinku Underworld? Vähän niinku, tai silleen. Tää näyttää, että tää on vähän niinku, tiettikö, maailma 2. Me ollaan niinku jossain helvetissä tai jotain tyyliä tällaista. Mä en ihan tiedä. Oh no, tossa on tollaan shrink. Koska tästä lähtee joku huntti käyntiin. F that. Tuliks mulle... Joo, mulle tuli darkness, joka on ikuinen. Ei nyt tapahdu mitään, mun on varmaan sit vaan niinku mentävä. Let's go! Oh! En säikähtänyt. Mä en usko, että se niinku... Ainakaan toivottavasti silleen niinku kuulee tyyliin meitä tai mitä. Oh my god! Juoksee jumakautaa! Jos se oli tuolla, me voidaan nyt varmaan juosta vapaasti. Mä toivon, että niitä ei ole enempää. Me löydettiin ulos.
Mä vaan toivon vielä parasta, että se ei nyt... Mutta ei, mitä? Okei. Tossa saatiin checkpointi. Okei, toi on nyt suljettu, eikö? What? The entrance is now blocked. Elikkä tie on suljettu, mistä me aikaisemmin tultiin. Ja nyt me mennään sitten junaraidetta kohti. Ja varmaan uusi putsle näyttäisi ehkä jopa olevan. En tiedä. Täällä on ainakin paljon näitä härdelejä. Mitä jos toi... Tällainen villiteoria oli Chihiro. Miten se oli? Chihiro. Oliko se Chihiro? En mä tiedä. Mutta jos se oli se, jos se on niinku muuttunut jotenkin niinku pahaksi tai jotain. Mutta niin kauan kuin ollaan tavallaan ulkona, niin mulle on niinku silleen ihan ok. Onko tämä se kylä, mistä me niinku lähdettiin liikkeelle? Tämä on pakko olla mun niin sanottu kotikylä. Tuossa on checkpointti. Verijälkiä. Hei, inspect. Onko tämä verta? Toivottavasti siellä on Chihiron. Toivottavasti Chihiro on kunnossa. Read the book. Anteeksi, mikä hiton kirja? Mikä kirja? Hei, onko mun front deskillä kirja? How may I serve you? Very nice brother. You want some kukka? We have kukka here. Kirja. These creatures goals they do. Elikkä nämä olennot, goalit, otti hänet syvälle metsään. Ehkä se halusi sitä. Reikä seinässä lähellä ravintolaa. Nyt kuuluu kyllä pahoja ääniä. Mitä? Crossbowi. Oikeesti. Naipataan ne bastardit alas. Naipataan ne. Okei. Okay. Otetaan toi... Chiron. Joo, sit kukat. Kukat tänne talteen. Kukat pitää aina olla mukana. 11 ammusta. Ja let's go hunt, boys. Pitääks nää tappaa? Mitä vitsi? Juoksa! Mitä hemmettiä? Ne pääsee yli tosta. Ei perskule. Run! Forest, run! Vitti, se oli lähellä. Anteeksi, mä ehkä säikähin. En mä. Oi vitsi, mä käytin 3 mun nuolta ihan hukkaan. Potskuja, potskuja. Instahill 2. Okei, 1 ei ole niinku nothing. Tossa on joku... Joo, savustuspentti. Siinähän hän on. Trady. Soul Torch. Mikä on Soul Torch? Pitäisikö mä ottaa tuolla Soul Torch? Otetaan, tiettikö, ihan varten meemi. Mä en tiedä, mitä me tehdään täällä, mutta okei. Okay. Okei, okay, mikä tää on? Savu näyttää oudolta, mun pitää koskea sitä. Eli tästä saa niinku... Otetaan arveita. Mä otan koko rahalla arveita. Joka ei nyt silleen ole hyvä, että toi niinku tarjosi meille niitä. Mutta ei vitti taas labyrinttejä. Täältä tulee jotain pahaa vastaan. Lever. Miten? No hittaa älyttömästi. No mutta saatiin, hei. Anyway, me saatiin toi leveri. Me saatiin tää, vaikka me kuoltiin, joten ja sama. Ei vaikuta meidän aamuihin. Okei, 2 leveriä, elikkä pitää hakea vielä toinen tältä puolelta. Sitä näyttää siltä, että tää on joku niinku silleen summonauspaikka. Skoutataan sisään. Okei. Kyllä te tiedätte, kunnon murtovarkaat kattoo aina ikkunat ennen kuin menee sisään. Päästääks me niinku legit? Oikeesti. Voidaanko me päästä? Tästä vaan sisään. Ei. Haloo? Tää ei ollut viimeksi täällä. Missä se sieluavaino? Eiku siis, mikä se oli? Mistä minä löydän Leaverin? Perhana, jos joku yrittää tulla mun taloon, niin saa saman tien kuule persiiseen tästä. Jahas. Ne on mestarit herreillä taas. Ne on taas mestarit herreillä, perhana. Lukee tänne. Elkee tulko. Mitä? Can you see the love tonight? Ei ollut sen pahempi. Ei ollut pahempi. Oli pahempi. Ei ollut kiva. Not hyvä.
Vippundeerusta. Boks. No mulla on kaksi näitä. Tähäkkö ne pitää laittaa? Aa, okei. Killing Colin. Yes. We made some progress. Oh, very cozy place. Very cozy place. Okei. Okay. Arveita lisää. Goaleja siis on luvassa. Miksi meillä ei ole keskiovea? Toi näyttää siltä, että siihen ei pidä koskea, mutta kosken kuitenkin kohta. Lukitka. Ah, ei, tässä on salapoistumistie meille. Me aiomme käyttää tuota salapoistumistietä myöhemmin. Tämä temppeli on yhteydessä kuoleman maailmaan ja maailmaan, missä on sielut. Kuolleet pystyy vahingoittamaan fyysisesti myös niin kuin elämän jälkeen, mutta ne pystyy silti niin kuin tulla takaisin henkiin. Toisin kuin sielut, ne on, niitä ei voi vahingoittaa. Mene hemmettiin täältä. Meneen. Ja missä ne sielut on? Olisi kiva nähdä niitä sieluja. Tai ei silleen, mutta olisi kiva tietää, että minkä näköisiä ne on. Niin ei pelottaisi niin paljon. Koska, joo, yksi suunta on vain eteenpäin. Katsokaa, mä käytin se hätäpoistumistietä, vaikka tuossa oli toi ovi, missä ei ole ovea. Joten, se oli safe plääni. Sanotaan näin. Seurataan näitä lyhtyjä. Mua ärsyttää kans niinku kulkea täällä. Tuolla soihtu. Onkohan mä ollut jo tuolla? Aha. En ole ollut täällä. Ennä säikähtänyt. Okei. Mitä sitten? Turpa kiinni, mä en tuu sinne. Täällä oli joku niinku, jolla on ihan hemmetin paha hikka. Ilmeisesti. Joo, tää on tällään labyrintti. Tuu hakee, mut mä en jaksa! Okei, okay. No ei se ollu kyllä niin paha. No mitä hemmettiä, mitä siellä teet? Aa, teit on pari! Aha! Tämmöstä outrunia. Mene nyt Oh my matar! Of all, my god. Joku vois sanoa jopa. Kyllä mä naksu, anteeksi, jos mä kirailin. Mä en oo varma kirailiks, mutta... Älä viitti. Tää on ainut paikka. Aa, tossa oli vielä. Okei. Okay. Aa, tästä voi kiipeä, eiks voi? Joo, noni. Aa, sydänkohtaus on lähellä. Älkää naksuko nyt, please. Mä en. Behind you. Lopeta. Behind you. Oli hauska juttu, joo. Ime parsaa. Oli hauska juttu. Oli hauska juttu. Mut tuolla ne oli. Tuo on oikea paikka. Hello there. My name is Homer Simpson. Mä outrunaan sen. Mä outrunaan ton naba. Ei saakeli. Hittas oikeesti kuin vanha Denzeli. Denzel Washington. Oh my! Se on oikee. Let it go. Tiedättekö Elsa ja tälleen. Mulla on joku poison. I'm very poisoned right now. Mä en tiedä, miksi mulla on tää sielutortsi vieläkään. Mutta mä aion antaa turpaa, jos joku tulee yhtään lähemmäs. Okei. Okay. Tää ei ole hyvä. Tää ei hyvä. Oh my. Et pääse. Pääsy kielletty noboilta. Valoa tunnelin päässä. Lohduttaa, mut ei lohduta yhtään. Anyway. Onko Shihihiro? Ei oo. Voi vitsi, se oli tolle. Oh my, what up, fatar. Come at me, bro. Oli tehty tollanen ärsyttävä. Oh my god. Potion. Nuoli. Nautitaan elämästä. Life is... Mikä vitti toi on? Oh my...
Doctor Fatar. Lopeta! Kui paljon niitä nyt pääs sisään? Väistäkää coming true, ei vitsi, ei mi... Samat kaverit on täällä, näin! Mene perhana siitä! Näitä on joku 30 miljoonaa. Tiedättekö, you know, about 30 trillions. Kyllä nyt te! Onks täällä joku spawneri niille perkele? Mä oon erittäin pahoilla niinku kielenkäytöstä tämän peli aikana. Siis miettikää, kuinka pitkälle se Chihiro on mennyt. Siis miksi sä oot mennyt tänne asti? Lähetään nyt siitä liikkeelle. Se on ollut syvissä vesissä. Very deep in the vesi. Joo, tunneli, suora tunneli. Vanha kunnon. Kunnon vanha. Mä en jaksa tällaisia. Mä ajattelin kyllä nämä pitkät tunnelit. Milloin tää loppuu? Mä menin läpi siitä. I don't give a... Vaan silleen, että mä en vaiha suuntaa. Toivotaan, että mä olin oikeassa. Ei! Mun on otettava helppiä. Oh no. Okei, nyt mä joudun mennä takaisin. Mä jouduin mennä. Oh my god. Okei, nyt ollaan taas checkpointilla. Jossa ihan sika pimeässä ja... Pitääks mun nyt löytää joku niinku oikea reitti? Oh my god, mä vihaan tää. Kokeillaan kaikki. Mä kokeilen kaikki. Okei, okay, no nyt löytyy heti. Okei, okay, onpa tyhmää. Ei ole mitään vihjettä, mutta siis tämä... Toi. Oikealle. Mua on pakko piirtää joku kartta. Ympärän pitkän messin jälkeen, tai tän homman jälkeen, mä pääsin tän. Mä en tiedä, kauan mulla meni. Ja näette kartan, minkälaisen mä tein. Eli tollainen kartta. Kyllä mä sanoin, että mun meni varmaan puoli tuntia tai jotain. Näette tosta ajan myös siihen. Oli typerä juttu. En tykännyt yhtään. Ihan liian pitkä tauko. Ja jatketaan eteenpäin. Varmaan jotain tyhmiä juttuja tulee vielä, mutta meni niinku into pelata vahvasti tossa. Joku jahtaa mua. Uhuu. Mä en edes jaksais niinku pelaa. Jättekö? Mä oikeesti tälläkin jaksais silleen elää pelaa. Tällainen ärsyttävä vielä pakojuttu tähän ja... Koska toihan on niinku wardeni. Ja jos mä vaan hiivin täällä, niin ehkä se ei niinku huomaa mua. Nyt tää niinku peli muuttu silleen kertaheitolla tosi... hidastemposeksi. Yritetään juosta vaan jonnekin. Okei, okay, saatiin yksi lever. Fuck! On se haista merkissä. Lää. No, no! Tuossa oli varmaan se ovi. Okei, täällä on niinku valosa taas. Mä keksin ehkä ratkaisun tähän valoisuuteen. Eli jos mä kuljen hitaasti kyykystä, kun mä lähden tuolta checkpointille, niin tää pysyy valosana tai paikka. Joten tavallaan ehkä huijataan nyt vähän, mutta ihan sama mulla. Silleen rupee mielenkiintoa. No nyt se varmaan tulee jostain tuolta. I need lever to open this door. Joo, mut mihin? Okei. Okay. Päästiin turvaa toistaiseksi. Rest. Oh. Onpa kestänyt kauan tämä peli. Näyttää, että me ollaan nyt tutussa paikassa. Uutispaperi 1954. Pieni kööli Chihiro, kuka listattiin kadonneeksi, on löytynyt. Mitä? Hän tuli kotiin itsenäisesti. Tytön vanhemmat ei halunnut antaa kommentteja. Nyt huonot uutiset, voi vitsi. Etsivä, kuka lähti etsimään Chihiroa, on löytynyt kuolleena. Mitä? Plot twist. Hänen ruumis löytyi veden alta ylätystä mainista. Eli se, mihin me mentiin hakee sitä Flintastiiliä ja mentiin se portaali. Kuoleman on aiheuttanut hukkuminen. Poliisit etsivät yksityistietoja rikoksesta.
Elikkä me oikeesti legit kuoltiin tänne. Mennään nyt tähän portaaliin. Mitä vitsiä. Tää oli sick. Mistä? Didn't need this tulevan. Eli ollaanko me nyt kuoleman niin kuin jossain silleen porteilla tai jotain? Ei täällä enää mitään. Kirja. Kurset Memories. Kiitos pelaamisesta. Tuossa on mapin tekijät ja tuosta pääsee vaikka Discordista ja joinaamaan. Harmi, että tämä niin kuin vaan nyt sitten tavallaan päättyi tälleen. Mä olisin halunnut ehkä jotain silleen, vaikka en mä tiedä, lopputekstejä tai jotain. Mutta kiitos, jos katsoit tämän videon. Tätä oli tosi kiva tehdä. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte lisää. Muistakaa myös tilaa kanava ja painaa tykkäystä videolle. Se on moi moi.